Ai. Moi. Me ollaan Saharassa. Missä päin Saharaa? Me ollaan jossain... Meillä on jotain... Onks me 300 kilometriä suunnilleen Dakhlaan? Dakhlaan. Ja täällä on Atlantti ja Sahara. Ja meidän kuski, joka katsoo meidän passeja. Eikä aja autoon yksi mies. Aurinko paistaa aamulla toivetta. We are taking a video. We are taking a video. A movie. This is my job in Fortunately. Another police station. Oh yeah. Settle police. Are they sleeping? Näetkö sä sen poliisin? En. Se kävelee sun aika lähellä. Näkyy tuon tosta ikkunasta. Se on tuolla just tuon niinku takana. Se on aika iso se tosi. زين Se on jo يا lähellä. اخوي زين Venä piiloon. ها توحشتني الله يحفظك شو مزيان سيك فنلندا هادو كلشي مغيب هادي مكان كندا سيد غازي عطيتهم ليهم صافي خويا الله يحفظك Oi, se ei oo tänne. سيك Mitä sä et halunnut meidän passeja? Jatkamme matkaa. Matka jatkuu. Voisi varmaan kuvata kuinka kauan tätä tie tässä, mutta... Mut kuvataan välillä saunaa. Naapurit katsoo, että minähän tuon tekee näin hullut suomalaiset. Juo vauvojen suklaajuomia ja... Ai. Danone. No, it's like... This drink, the baby drink I'm drinking. Yeah, that chocolate. Lopetetaanko tää video nyt? Joo. Mistä Paina tuolta. Yep. We are taking a move.